iltaa vaan. Tossa laittelen videota koneelle justiin ja videota luikauttelen koneelle tossa justiin ja eli meikäläisellä oli tullut kaksi tämmöistä pakettia. Tämmönen kirje ja sitten tämmönen toisenlainen paketti. Tämmönen. Ja tässä lukee, että pitää avata videolla. Avataanhan se videolla sitten ja tää kirjekuori ensiksi. Tällainen kirjekuori ensiksi. Täällä joku tällaista kirjeessä, joku tällaista. Tällaista vaan täällä on. Joo, katsotaan mitä muuta siinä oli hetken päästä, kun venatkaa hetki. Täytyy laittaa, luikautan tän älykellon lataukseen tästä nopeasti. Luikautan sen lataukseen. Noin. Nyt se on luikotettu lataukseen sitten se. Ja noin, ja sitten oli otettu pois toi GoPro tosta. GoPro pois. Eiku. No, tän kerkiä sitten lataa vaikka huomennakin. Katsotaan sitten, mä sitä nyt laitan lataukseen. Vaikka siinä oli 65% akkua, niin se täytyy saada huomiseksi ladattua akku täyteen, kun sillä kuitenkin on tarvesta. Jos kuvataan niitä lätkäilyvideoita. Sitten mä käyn päivemmällä lätkimässä. Näin. No, katsotaan kirjettä. Mitä kirjeessä lukee. No. Mihin se nyt levisi? Mihin se nyt lensi? Mitä siellä välissä nyt oli? Mihin ne lensi? No. Se nyt lensi nyt johonkin. Mitä muuta täällä oli sitten välissä? No ei täällä mitään muuta lukuu tommosta. No niin, katsotaan mitä tässä lukee. Tässä sulle foliota takaisin, mitä luontoon heitit, kun mässytit sitä kebappia videolla. Maistus varmaan sullekin 29.11.2018. Jaa. Kiitoksia vaan roskiin. Kiitos roskista vaan oikein kovasti. Ei meikäläistä haittaa yhtään. Se oli mikä oli ja ei siitä sen enempää. Ei ollut mikään. Se oli mitä oli, että jännä, että no, ei sillä ole mitään väliä vaikka mihinkään ne päätyy ne foliot, mutta mitä mä niillä itse teen. Roskiinhan ne kuitenkin menee. Näin. Ei siitä kirjeestä sen enempää. Mä en ota kantaa siihen kirjeeseen sen koommin. Se oli sen mitä oli. Nyt lähdetään tähän paremman paketin perään. Mikä pitää lukea videolla sitten. Onko täällä mitään kirjettä? On. Täällä on kirje. Pitää lukea videolla. Joo. Mä tästä laittelen just noita GoPron kuvaamia videoita nytte. Tossa mitä mä kuvasin hetkistä, kun mä tulin kotiopäin, niin mä laittelen niitä tästä eteenpäin. Kohta laittelen niitä eteenpäin. Mitäs tässä lukin? No, nimetään tää video. Noin. Joo, mä lupen, että kohta laittaa ne eteenpäin. Tässä lukee. Pitää lukea videolla. Hei Niilo. Ostimme sinulle
Maukasta suklaata ja hienon paidan kiitoksesi videoista, jotka viihdyttävät ihmisiä päivittäin. Älä välitä vihaajista, vaan jatka videoiden tekemistä. Jatkossakin hyvää jatkoa, toivottaen. Kiitoksia. Joo, sitä saa käännetään, pitää kääntää toisinpäin. Voisitko lähettää Karskille, Jomskille, Arskille ja Samskille terveisiä Rovaniemelle, totta kai oikein hyvät terveiset ja oikein hyvää vuotta 2019. Milloin pilkkivideota? Pidätkö Lidlin suklaasta? Pidätkö fanipaidasta? Pidätkö Lidlin suklaasta? Katsotaan, minkälaista Lidlin suklaata on. Oi, tää on tätä herkkusuklaata. Menee. Loistavaa on. On hyvää suklaata. Kiitos vaan suklaasta. On se hyvä. Saadaan suut makiaks. Oi, saa suun makiaks. Kolmen suklaan verran. Ai. Kolmen suklaan verran. Ja mitäs tää sitten tää... Mikäs tää yksi oli sitten? Hiano. Bengalin tiikeri. Ja niillä on paras. Mitäs tässä muuta on sitten? Sampa 22/5 on ES. Sitten. Menikö tunteisiin? Maistus ei oo pakko mennä töihin. Näin, kattokaa nyt. On. Ei oo pakko mennä töihin. Harmittaa, mutta ei harmita. Onneksko siinä oli harmittaa, mutta ei harmita onneksi. Niinhän siinä lukikin. Hieno paita, oikein loistava paita. Kyllä tää on, 5/5 taas pläjäytetty paidalla päälle. Kiitoksia ihmeessä. Bengalin tiikeri, peukutetaan, Niilo 22 on paras. Champaa, ES ja kaikki, on kyllä paita, on kyllä taas hieno, ihan ässä. Iso kiitos, 5/5. Joo, 5/5, ehdottomasti 5/5, ja täytyy luikauttaa tästä sitten loput. Mä tosta otan huomenna messiin loput suklaat, mutta totta kai mä luikautan tästä nyt suun makiaksi, ja tästä lähdetään tätä iltaa viettelemään mukavasti. Ei muuta kuin suut makiaks! Näin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin mukaviin tunnelmiin. 5/5. Kiitos lahjoituksesta ehdottomasti.